Aloitellaan rauhallisesti, niin ihmisiä kerkee tippumaan linjoille. Eli hei vaan kaikille, jotka on jo paikalle. Mä oon Anna Lindfors. Ja mä toimin tosiaan CSC:llä asiantuntijana näin niin kuin oppimisteknologian yhteentoimivuuden ja avoimen oppimisen parissa. Ja jollain taitaa olla mikki auki. Tulee vähän häiriötä siellä taustalla. Ja tänään on tosiaan aiheena avointen oppimateriaalin kirjasto ja tarkemmin erityisesti se, että miten sinne avataan avoimia oppimateriaaleja. Mä käyn läpi ihan nämä perusteet, että mikä on AOE, sitten vähän sitä, että millaista sisältöä siellä on, mitä on avoimet oppimateriaalit AOE-kontekstissa. Sitten pyrin kattamaan tässä samalla, kun käydään ihan konkreettisesti askel askeleelta, että miten se julkaisu tapahtuu, niin samalla myös sitä, että miksi kannattaa julkaista. Ja minkälaiset asiat on erityisesti niitä, joita tulee ottaa huomioon tai kannattaa ottaa huomioon, kun lähtee julkaisemaan omaa oppimateriaalia. Ja mulla on tässä tämmöinen diasetti, mutta samaan kohtaan, tai kohtapuoliin päästään ihan live-demon pariin, eli ei olla diasulkeisissa tänään yksin omaan. Ja toivon, että päästään sellaiseen keskustelevaan ilmapiiriin, eli laittakaa chattiin viestejä, kommentteja, kysymyksiä, mitä tulee pitkin esitystä. Mä avasin tämän chatin tuohon toiseen ikkunaan, niin mä samalla pyrin sitten katsomaan, että mitä sinne tulee, ja otan huomioon niitä sitten pitkin tätä esitystä. Ja jotta saadaan tätä keskusteluutta liikkeelle, niin me Ilmarin kanssa ja Main kanssa, jonka esittelen kohta, niin valmisteltiin tällainen kysely, Zoom-kysely. Haluaisit sä Ilmari laittaa sen näkyville? Eli tässä vähän sitä taustatietoa teistä. Eli haluaisin vaan tietää, että onko AOE teille tuttu etukäteen? Oletteko jakanut avoimia oppimateriaaleja? Ja näiden perusteella sitten pyrin vähän helpottamaan sitä tai suuntaamaan tätä esitystä sen suuntaan, että saadaan nämä eri osaamistasot huomioon. Ilmari, sulla vilahti mikki auki. Oliko sulla jotain sanottavaa tähän kyselyyn liittyen? Ei olisi vaan kysynyt, että tulihan se kaikille näkyville, mutta kyllä se näyttää nyt vastauksia jo tulevaa. Että hyvä. Hyvin tuli. Odotellaan hetkinen. Hetkinen, että vastataan. Kaikki on kyllä ei-kysymyksiä, eli vastaaminen siihen sujuu toivottavasti helposti. Näet sä, Ilmari, sieltä sitten sen kokonaisvastaajaluvun? Joo, tällä hetkellä 75% on vastannut. Okei. No odotellaan ihan hetki, että tai vielä muutama kerkeä, mutta voisi kyllä ihan kohta jo laittaa ne. Väläyttää ne tulokset, niin päästään asiaan. No nyt on varmaan ehkä valtaosa, että ehkä voisi laittaa. Klikkaatko sieltä tulokset? No niin, eli teillekin pitäisi tulla tähän nyt nämä tulokset suoraan näkyville. Eli suurin osa tuntee avointen oppimateriaalin kirjaston, mutta ei kaikki. Sen sijaan AOEn ja Finnan yhteys on vähän uudempi. Käsitellään sitäkin tässä tämän ihan ensimmäisten slaidien aikana. Ja ei ole vielä niin paljon päästy sitten siihen niin kuin käytäntöön, eli avointen oppimateriaalien käyttämiseen ja julkaisemiseen. Mutta intoa löytyy ja se onkin tosi hienoa. Ja paljon on myös ihmisiä, jotka omassa työssään tukee muita avoimessa julkaisussa. Eli mä käyn nopeasti tämän basicin, eli mistä on AOE:ssa kyse. Ja tätä varmasti tätä samaa tietoa tulee sitten pitkin tätä, että vaikka ei heti kaikkea ymmärtäisi, niin ei hätää, uudetkin pääsee kärryille kyllä tämän esityksen aikana. Eli avointen oppimateriaalien kirjasto on julkaisualusta avointen CC-lisensoitujen oppimateriaalien jakamiseen. Eli aave.fi-osoitteesta pystyy julkaisemaan omia avoimia oppimateriaaleja. Ja
Sieltä pystyy myös etsimään niitä, pystyy käyttämään niitä, ja AOE toimii myös tällaisena taustajärjestelmänä, eli AOEn kautta ne oppimateriaalit matkaa muihin palveluihin. Eli me toimitaan tällaisena digitaalisena kirjastona ja pyritään olemaan yhteen toimiva sitten muiden palveluiden kanssa. Ja AOEn omistaa nykyään opetushallitus ja me CSC:llä tehdään tätä teknistä ylläpitoa palvelulla. Ja tämä on ehkä kansainvälisesti vähän uniikki palvelu siitä, että AOE kokoaa kaikki koulutusasteet ja jatkuvan oppimisen yhden sateenvarjon alle. Eli löytyy vauvasta vaariin oppimateriaaleja AOEsta. Ja ne ei ole pelkästään oppijoille nämä oppimateriaalit, eli tosi paljon löytyy myös sellaista materiaaleja, jotka on tarkoitettu nimenomaan opettajille otettavaksi käyttöön siinä omassa opetuksessaan tai sitten sen oman osaamisen tueksi. Ja myös sitten meille tavan kansalaisille löytyy materiaaleja myös esimerkiksi vaikkapa omien lasten oppimisen tukemiseksi. Aika monelle AOEssa oli jo jonkin verran tuttua, ja mä tiedän, että monet varmaan on kiinnostuneita myös siitä, että mikä on uutta. Ja mä sanoinkin jo, että tätä nykyään AOEn omistaa opetushallitus, ja mulla onkin täällä mukana Mai Talgren opetushallituksesta. Haluaisitko Mai kertoa vähän tästä omistajuuden vaihdoksesta, joka on työllistänyt meitä nyt sitten viime vuonna? Joo, kiitos. Kiitos. Tosiaan Mai Talgren, erityisasiantuntija opetushallituksesta ja opetus- ja kulttuuriministeriö, joka on aikoinaan käynnistänyt tämän avoimen oppimateriaalien kirjaston, niin edelleen rahoittaa tätä. Ja nyt tässä vuoden 2023 aikana sitten niin sanottu omistajuus, eli palvelun tämmöinen hallinnallinen omistajuus on siirretty opetushallitukselle. Ja mä toimin nyt tässä tämmöisenä palveluvastaavana, eli hyvin operatiivisissa töissä. Eli ne, jotka on Annan kanssa aikaisemmin olleet yhteyksissä, niin jos olette aikaisemmin Annan kanssa keskustelleet tai kysyneet apua ja neuvoa, niin jatkossa niin kuin vastaava rooli on sitten minulla. Ja meillä on sellainen pieni AOE-tiimi siellä OPH:ssa, että saattaa joku muukin vastata. Ja tosiaan tämän omistajuuden muutoksen yhteydessä meillä on nyt uusi asiakaspalveluosoite. Jos vielä menee vanhasta tottumuksesta sinne edelliseen osoitteeseen, niin ne kyllä löytää perille. Meillä on tosi tiivistä yhteistyötä CSC:n ja Annan kanssa. Että Anna jatkaa tosiaan siellä päässä sitten koordinoimassa sitä teknistä ylläpitoa. Ja tuossa diassa mainitaankin muun muassa käyttöehdot. Käytännössä sinne tuli tämmöisiä tarkennuksia ja selvennyksiä. Ei varsinaisesti mitään isompia muutoksia, mutta oli ihan hyvä kohta, kun nyt tämä palvelu on ollut tosiaan jonkun aikaa jo käytössä, niin sitten tuli samalla tarkistettua, että ne ovat ajan tasalla. Ja toki kaikki tämmöiset viralliset yhteystiedot ja muut ollaan sitten vaihdettu moneen paikkaan. Ja tosiaan tämä yhteistyö, mitä oppilaitokset ja kirjastot ja muut on tehneet AOEn kanssa, niin jatkossa siitä sitten neuvotellaan OPH:n kanssa. Eli ottamalla yhteyttä tuohon palveluosoitteeseen, niin voi käynnistää semmoista. Ja tosiaan OKM edelleen rahoittaa, ja tässä toimii taustalla semmoinen työryhmä, jossa on opetus- ja kulttuuriministeriöltä, OPH:lta isompi porukka, sitten kansalliskirjastosta, eli Finnasta, mihin Anna kohta palaa siihen asiaan, ja sitten CSC:ltä, niin meillä on semmoinen taustaryhmä tässä tukena, ja sitten tietenkin opetushallituksella tämmöiset virallisemmat ohjausryhmät ja muut. Ja ehkä isoin niin kuin asia, mitä tässä nyt on annettu sitten erityiseksi tehtäväksi, se on ollut ennenkin AOE-palvelun tehtävä, mutta nyt OPH on se, että OPH edistää avointen oppimateriaalien hyödyntämisen kulttuuria. Ja tätä näkökulmaa on meille annettu niin kuin tehtäväksi tuoda esille erilaisissa verkostoissa, missä OPH on laajasti mukana. Ja me ollaan tosiaan nyt tätä työtä sitten tässä aloittelemassa. Ja sitten kaikki tällainen normaali ylläpito ja sitten kehitykset tulevaisuudessa, toivottavasti isompaa kehitystä, tällä hetkellä pienkehitystä, Anna kertoo niistä ehkä vähän lisää, niin niitä jää sitten resurssien puitteissa ja tämä on nyt sitten OPH-näpeissä tämä asia. Että tämmöisiä terveisiä.
Joo, kiitos Mai. Ja jos tulee jotain kysyttävää tähänkään liittyen, niin laittakaa ihmeessä tuonne chattiin, niin poimitaan niitä sitten sieltä. Tosiaan meillä tähän AOEn kehitykseen kuuluu myös tällaista tai AOEn ylläpitoon kuuluu tällaista pienkehitystä, eli pyritään tekemään pienillä muutoksilla siitä palvelusta vielä sujuvampaa ja toimivampaa teille kaikille. Ja nyt tämmöisiä uusimpia asioita on esimerkiksi se, että viime vuonna uudistettiin palvelun tiedostojen tallennuksen toimintaa siten, että se toimii varmemmin. Eli meillä on ollut erityisesti isojen oppimateriaalien kohdalla ongelmia. Meidät hieman yllätti se määrä, kuinka paljon tulee oppimateriaaleja, jossa on esimerkiksi yli 20 tiedostoa. Niin jatkossa tämä tallennuslomake toimii paremmin myös näille oppimateriaaleille, samoin suuria tiedostoa, kooltaan suuria tiedostoja sisältäville oppimateriaaleille. Ylipäätänsä tehtiin myös tällaista niin kuin pientä ilmekohotusta esimerkiksi responsiivisuuteen liittyen, eli että toimii paremmin myös mobiililla ja erinäkokoisilla näytöillä. Ja on tehty tällaisia muita pieniä parannuksia esimerkiksi koodistoihin liittyviä muutoksia perusopetuksella ja toisella asteella. Eli esimerkiksi toisella asteella on tullut yhteisten tutkinnon osien lisäksi sinne tarjolle myös valinnaiset ammatilliset tutkinnon osat omaan valikkoonsa. On tehty analytiikan parannuksia, tietoturvan parannuksia ja lähdekoodi on avattu. Sitä on meiltä aina muutamassa otteessa kyselty, niin se löytyy nykyään tuolta GitHubista. Ja tuossa on muutamia lukuja AOEn käytöstä. Eli viime vuonna oppimateriaaleja katsottiin AOE.fi:ssä. Saan tuommoinen 160 000 kertaa. Ja tämä on tosiaan vain osa siitä määrästä, mitä niitä oppimateriaaleja katsotaan, koska AOE ei ole se niin kuin ainoa palveluita kautta niitä oppimateriaaleja käytetään. Yksi sellainen palvelu, missä käytetään, on Finna. Ja mulla itse asiassa on tuossa diassa väärin, eli mulla lukee, että kirjaston oppimateriaaleja katsottiin Finna näkymissä 28% enemmän, mutta toi luku on itse asiassa Finna fiihin, eli se ei ota huomioon kirjastojen Finna näkymiä, ja niistä mulla ei tällä hetkellä ole sitä ajantasaista lukua, että kuinka paljon näissä muissa Finna näkymissä oppimateriaalien määrän katselumäärä nousi suhteessa aikaisempaan vuoteen. Ja sitten viimeinen luku on, että oppimateriaali ladattiin viime vuonna aoe.fi-osoitteesta omalle koneelle liki 10 000 kertaa. Eli monipuolista käyttöä on näille oppimateriaaleille. Millaisia ne sitten oikeastaan on? Eli siis avointen oppimateriaalin kirjaston oppimateriaalit on tosi monipuolisia. Löytyy erilaisia tiedostomuotoja, erilaisia pedagogisia lähestymistapoja, erilaisia tapoja koota sitä oppimista ja opetustietoa saatavilla. Löytyy esimerkiksi digitaalisia interaktiivisia tehtäviä, videoita, oppimispelejä, luentoja, ihan myös tällaisia tavallaan perinteisiä oppaita ja kirjoja. Ja kaikki, mitä AOE.fi:ssä on, niin on hyödynnettävissä ilmaiseksi opetukseen. Ja useimpia saa myös muokata omaan opetustarkoitukseen soveltuvaksi. Mulla on tuossa muutamat esimerkit, eli oppimisprosessin suunnittelua mä näytän sen demo-osion aluksi, mutta sitten tässä on esimerkiksi puheen analyysin perusteet, joka on tämmöinen laajempi oppimateriaali, kokonaisuus, joka on tarkoitettu itseopiskeluun ja jaettu useammaksi oppitunniksi. Introduction to Julia, ilmeisemmin tehty osana tällaista niin kuin kurssia tai kurssimateriaaliksi ja jaettu sitten laajemmin itse opiskeltavaksi materiaaliksi myös muille. Ja Calculus Fennicus, joka on perinteisempi oppikirja, joka on pitkään ollut jaossa avoimesti ja on sittemmin tuotu myös AOE.fiin kautta jaettavaksi. Mä tuossa aikaisemmin sanoin, että AOEn yksi keskeisiä ideoita on se, että me toimitaan taustajärjestelmänä sille, että ne oppimateriaalit löytää muihin palveluihin. Tämä yrittää vähän kuvata tämä kuva, että mitä se tarkoittaa. Eli käytännössä oppimateriaalin tekijät tallentaa materiaalin AOE.fi:hin ja sieltä se automaattisesti lähtee Finnaan. Eli meillä on rajapintaita kautta sitten muistaakseni kerran päivässä ne oppimateriaalitiedot päivittyy Finnaan.
Ja Finnassa se on, ne oppimateriaalit on käytettävissä Finnafi-osoitteessa ja niiden kirjastojen palveluissa, jotka on ottanut tämän oppimateriaaliaineistolähteen käyttöönsä. Näitä kirjastoja on tällä hetkellä erityisesti juuri korkeakouluissa, mutta myös jotkut kunnalliset kirjastot on ottanut avoimet oppimateriaalit omiin näkymiinsä. Lisäksi Finnalla on avoimet rajapinnat, jonka kautta niitä avoimia oppimateriaaleja voi ottaa automaattisesti sitten myös muihin palveluihin. Eli esimerkiksi It's Learning-oppimisalustassa on käytössä tämä AOEn oppimateriaalit heidän tämmöisissä sisäisissä näkymissään, jossa niitä voi sitten suoraan poimia sinne omien kurssien osaksi. Ja pyrkimys on siis siihen, että oppimateriaalin tekijöillä on se selkeä yksi paikka, mitä kautta he voi vaikuttavasti jakaa ne oppimateriaalit, mutta oppimateriaalin käyttäjät löytää ne sitten sieltä, missä he jo muutenkin ovat. Eli ei ole silleen tarvetta opetella välttämättä uutta palvelua, jos jo käyttää vaikkapa niitä kirjastopalveluita hyödykseen. Tämä Finna-yhteys on meille tosi tärkeä, eli tämä ei ole ollut ihan alusta asti, vaan olisikohan vuodesta 2 lähtien ollut meillä toiminnassa. Ja me pyritään myös ajattelemaan, että tämä Finna on toinen käyttöliittymä näiden oppimateriaalien käyttämiseen. Eli käytät a.fi:tä oppimateriaalin julkaisuun, mutta on suositeltavaa, että sä käytät Finnaa suoraan esimerkiksi oppimateriaalien haastavampaan etsimiseen. Eli Finnan kautta sulla on käytössä paremmat hakutoiminnallisuudet, esimerkiksi tämmöiset erilaiset hakuoperaattorit, ja sen lisäksi sieltä löytää myös muuta avointa tiedettä, ei pelkästään niitä avoimia oppimateriaaleja. Joitain huomioita, eli kun lataa oppimateriaalin, latautuu se aina a.fi:stä, eli se säilyy se yhteys. Ja yksi ero, mikä on Finnan ja AOEn välillä, on se, että AOE-fiissä voit esikatsella oppimateriaaleja, eli suurin osa niistä oppimateriaaleista avautuu tiedostoina siihen sun selaimeen, mutta Finnassa tätä ominaisuutta ei ole. Mutta jos sä huomaat, että on joku, vaikkapa täällä tienviitat vihreän siirtymisen oppimateriaalissa on PDF, niin sä voit tästä vihreästä linkistä klikata itsesi AOEn puolelle ja niin kun esikatsella sitä oppimateriaalia siellä, jos et suoraan halua siirtyä lataamaan sitä oppimateriaalia tästä latauslinkistä. Finnan puolella on myös tämä Ota yhteyttä -painike. Kun painat Ota yhteyttä -painiketta AOEsta tulevan aineiston kohdalla, niin se yhteys menee suoraan meidän palveluylläpitoon. Eli tämä on semmoinen hyvä asia huomioida, että tätä kautta ei saa suoraan yhteyttä siihen oppimateriaalin tekijään, vaan saa yhteyden avointen oppimateriaalin kirjaston ylläpitoon. Mutta yleensä kyllä niissäkin tapauksissa, missä se viesti on ehkä enemmän tarkoitettu tekijälle, niin se tieto lähtee meidän kautta perille. Aletaan lähestyä tätä demo-osuutta. Ja ennen kuin mennään siihen, niin minulla on tähän tämmöiset muutamat alustavat slaidit. Eli ensinnäkin tästä, että miltä näyttää oppimateriaali. Eli AOEn puolella voi ajatella, että se oppimateriaali jakautuu 3 osaan. On ne perustiedot, itse sisältö, eli mistä voit kokeilla sitä oppimateriaalia, ja sitten lisätiedot siitä oppimateriaalista. Täältä toiselta puolelta näet näitä erilaisia ominaisuuksia, mitä siihen on, eli voit ladata ne oppimateriaalin tiedostot, voi lisätä sen materiaalin kokoelmaan, jos olet kirjautunut sisään. Ja sitten jotkut materiaalit on sellaisia, että niissä on useampi kieli. Tästä voit valita kielen, ja jos siinä on useampi tiedosto, niin tästä pystyt valitsemaan sen tiedoston. Jokaisella oppimateriaalilla on upotuslinkki, eli sen avulla voit upottaa sen oppimateriaalin, eli tämän sisältönäkymän ja sen kriittisimmät tiedot, eli tekijän nimen ja lisenssin, niin vaikkapa omaan blogiin tai sitten esimerkiksi sinne oppimisalustaan. Meillä on täällä myös tämmöinen vertaisarviointitoiminnallisuus. Se ei ole vielä kovin suuressa käytössä oleva ominaisuus, mutta se on hyvä tapa osallistua vähän matalammalla kynnyksellä avoimeen oppimiseen. Jos ei vielä uskalla itse jakaa, niin kannattaa kuitenkin antaa palautetta sitten muille, jos on löytänyt jonkun semmoisen materiaalin, mitä itse haluaa tai on ottanut käyttöön. No niin. Joo.
kuvailutiedosta vielä. Eli kuvailutieto tai metatieto on tietoa tiedosta, ja se on sitä, mitä pitää syöttää siinä kohtaa, kun julkaisee oppimateriaalin AOE:hen. Se kuvailutieto tekee sen oppimateriaalin käytettäväksi ja löydettäväksi, eli sen avulla ne muut ihmiset löytää sen oppimateriaalin luo ja osaa niin kuin ymmärtää, että tämä on sellainen materiaali, josta on minulle hyötyä. Mä oon nostanut tähän muutamat tällaiset asiat suoraan dialle, että mikä me ollaan huomattu palvelumuotoilun ja kokemuksen perusteella olevan näissä kuvailutiedoista tärkeimpiä. Tämä on usein sellainen, mitä kysytään. Niin ihmisille tärkeää on selkeä nimi ja kuvaus, eli ne ihan perustiedot, oppiaine- ja tavoitetiedot, tai no, tieteenala- ja tavoitetiedot, validoiva tieto, eli esimerkiksi affiliaatiotieto, selkeys kuvailutiedossa ja lähteet, ja nämä lähteet voi olla myös siinä oppimateriaalissa itsessään. Ja sitten kansikuva. Tämä on erityisesti Finnan puolella huomattu sellaiseksi asiaksi, joka edistää sitä, että ihminen klikkaa sen oppimateriaalin auki. Koneelle tärkeää taas on sanastojen käyttäminen, eli kun te kohta näette, niin suurin osa sellaisista kuvailutiedoista, mitä pitää täyttää, niin on sellaisia, että voit valita ne listasta. Niin on se, että valitset ne listasta. Se on tärkeää koneelle. Ja sitten se, että sitä kuvailutietoa on riittävästi. Eli kun julkaisee oppimateriaalin, niin ei kannata tehdä silleen, että kirjoittaa asiasanaksi oppimateriaali, eikä mitään muuta. Eli pyrkii siihen, että se kuvaa sitä sun nimenomaista oppimateriaaleja, ja mieluummin muutamalla lisäsanalla kuin liian vähällä. Mutta tässä kannattaa kuitenkin olla myös armollinen itselleen, eli kukaan ei ole täydellinen, ja se yleensä riittää, että hahmottaa sen, että miten itse etsisi oppimateriaaleja. Voin ottaa esimerkin, että etsin yksi päivä sarjakuvia pyöräilystä, ja löysinkin yhden sarjakuvan ranskaksi. Mutta tämä sama sarjakuva oli suomennettu, mutta siihen suomennettuun sarjakuvaan ei ollut merkattu pyöräilyä aiheeksi, ja se ei sitten löytynyt suoraan haulla, kun etsin pyöräilysarjakuvia. Ja nämä oli kuitenkin kuvailun ammattilaisten kirjastohoitajien tekemiä kuvailuja. Eli kukaan ei ole täydellinen, mutta silti se sarjakuva löytyi. Eli kannattaa olla armollinen itselleen. No niin, siirrytään siis demoon. Mä olen valmiiksi kirjautunut sisään AOE:hen, mutta täältä oikealta voi tosiaan kirjautua sisään. Voit käyttää sun hakatunnusta tai Ambas-ID:tä tai suomi.fi:tä, mutta haka lienee teille tälle yleisölle tutuin. Mä usein unohdan sanoa, mitä tarkoittaa vanhenee, niin tässä on tällainen niin kuin highlight siihen. Eli oppimateriaalin vanheneminen tarkoittaa sitä, että se oppimateriaali ei ole enää löydettävissä mistään hakunäkymästä. Eli ei AOE.fi:stä, eikä Finna.fi:stä, eikä mistään muualtakaan. Mutta siihen oppimateriaalin pääsee edelleen käsiksi. Eli jos sulla on suora linkki siihen materiaaliin, niin sä löydät sen oppimateriaalin. Joo. Ja nyt mä vaihdan näytön tai vaihdan jakamisen tänne mun selaimen puolelle, tähän oppimistehtävien suunnitteluun. Elikkäs, yksi syy, minkä takia se linkki pysyy aina, on se, että meillä on jokaiselle oppimateriaalille tällainen pysyvä tunniste. Ja koska meillä on pysyvä tunniste, niin se tarkoittaa myös sitä, että meillä on aina oltava joku landing page sille oppimateriaalille. Lähtökohtaisesti me ollaan haluttu säilyttää se, että suoralla linkillä pääsee aina tänne myös sen takia, että me halutaan, että ne oppimateriaalit on luotettavaa lähdettä. Eli tänne voi myös viitata vaikka se sitten niin kuin opiskelutehtävässään ja voi olla varma siitä, että se säilyy sitten se linkki siinä kohtaa, kun se opettaja tarkistaa niitä lähteitä. Tuohon kysymykseen, mä itse asiassa kysyisin Ilmarilta, että voiko näitä laittaa sen tallenteen kanssa jakoon. Joka tapauksessa saa käyttää näitä materiaaleja koulutuksessa ja voin laittaa myös muualle. Voidaan laittaa se tallenteen kanssa jakoon, kyllä. Joo, eli laitetaan tallenteen kanssa jakoon sitten. Okei.
Mä katsoa mun cheat-lappua tällaista perinteistä lehtistä, että tiedän, mitä mun piti näyttää. Eli täältä tosiaan äsken näki kuvasta, että voi valita kielen. Tämä vaihtuu täältä sitten se, että mikä se on, ja voi valita myös sen oppimateriaalin osan sitten tästä valikosta. Tämä on mun tallentava materiaali, vaikka tämä on Hannen Kolin tekemä, jolloin mä pystyn muokkaamaan tätä oppimateriaalia. Kukaan muu ei pysty muokkaamaan sitä oppimateriaalia kuin se henkilö, jolla on hallinnointioikeus siihen oppimateriaaliin. Se hallinnointioikeus on yleensä sillä henkilöllä, joka on tallentanut sen oppimateriaalin, mutta me pystytään sen myös vaihtamaan se hallinnointioikeus. Eli täällä omissa tiedoissa voi laittaa sähköpostiin ja antaa luvan siihen, että jos tästä sähköpostista otetaan yhteyttä, niin me voimme vaihtaa sen hallintaoikeuden toiselle ihmiselle. Tämä on erityisen hyödyllistä vaikkapa sellaisissa tilanteissa, jossa useampi ihminen on tehnyt sitä oppimateriaalia. Tai vaikkapa hanketilanteessa, jossa tiedetään, että se oppimateriaali tarvii jossain kohtaa hallinnointia, mutta se ei ole enää se alkuperäinen tallentaja, joka sitä sitten tekee. Mä pysyn pitkälti täällä omat oppimateriaalit sivulla tänään. Eli mä näytän teille tätä julkaisua, mutta ennen sitä mä näytän muutamat muut asiat. Eli täällä omat oppimateriaalisivulla sä näet kaikki nämä testimateriaalit, mitä oot yrittänyt syöttää, mutta jättänyt kesken, jota mulla on paljon, koska mä testailen tätä palvelua. Sitten näkyy julkaistut oppimateriaalit, ja niissä tosiaan näkyy myös se, että jos se materiaali on vanhentunut, eli poistunut siitä aktiivisesta käytöstä. Ja sitten täältä alhaalta näkyy kokoelmat. Ja kokoelma on sellainen ominaisuus, jolla voi luoda tällaisia lukulistoja itselleen tai sitten julkiseksi kaikille. Kun luo ensimmäisen kerran kokoelman, niin se on aina yksityinen. Eli voi tehdä tällaisia kokoelmia kuin mitä mulla on, että mä oon kerännyt tänne tällaisia oppimateriaaleja, jonka mä haluan jatkossa perehtyä erilaisista aiheista. Ja tältä klikkaamalla tätä kokoelmaa, niin mä pääsen käsiksi sitten kaikkiin niihin oppimateriaaleihin siinä kohtaa, kun mun vihdoin on aikaa perehtyä niihin. Julkaistut kokoelmat taas on sellaisia, että ne näkyy kaikille. Meillä on tuollainen kokoelma välilehti, jonka kautta niitä pääsee käsiksi, ja mä näytän nopeasti tätä yhtä kokoelmaa. Eli tällaiselle kokoelmalle voi poimia kenen tahansa oppimateriaaleja. Niitä voi järjestää ja niiden lisäksi voi laittaa kuvailevaa tekstiä. Eli mulla on tässä kuvaus, että mihinkä tämä on tehty. Tämä on tehty avoimen oppimisen viikolla, joka lähestyy kohta, ja se on päivitetty vuosi sitten. Ja mulla on täällä tämä jaettu vielä tällaisiin kategorioihin, joista ensimmäinen on oppimateriaalien tekeminen. Ja siinä on vähän tarkempaa tekstiä siitä, että minkälaisia oppimateriaaleja tähän on nostettu. Ja sitten täällä on nostettu eri tekijöiden oppimateriaaleja aiheeseen liittyen. Ja näistä pääsee sitten aina myös suoraan siihen tiettyyn oppimateriaaliin, jos haluaa katsoa sitä tarkemmin tai vaikkapa ladata ne oppimateriaalin osat itselleen. Eli kokoelmat on sellaisia, mihinkä voi poimia muiden oppimateriaaleja, joita voi pitää yksityisenä tai julkisena. Ja oppimateriaalit on sitten ne perusyksikkö AOS. Ja niitä julkaistaan klikkaamalla tämä luo uusi oppimateriaali. Ja tämä on prosessina sellainen, että sulla on aina apua tähän. Eli täällä on ekaksi tällainen niin kuin selitysteksti, mutta sen lisäksi täällä on myös tämmöisiä kysymysmerkkejä, joista tulee lisätietoa siitä, että mitä siihen kenttään pitää tai kannattaa syöttää tai on tarkoitettu syötettäväksi. Sitten täällä on tällaisia tähtiä, ja ne tarkoittaa, että se kenttä on pakollinen. Meillä on ohjeet, jossa käydään nämä step by step läpi, löytyy tuosta etusivulta linkiltä tai suoraan sitten 606 ID:llä, eli vaihtamalla se menemällä suoralla linkillä sitten sinne oppimateriaaliin. Mä en tee tätä tallennusta tässä kokonaan, vaan mä näytän vaan nämä niin kuin, tavallaan logiikan, jotta ei tule lisää niitä mun testimateriaaleja. Sieltä tuli kysymys, että onko yhteensopiva Moodlen kanssa, eli voinko Moodlesta siirtää tänne materiaalia suoraan. Mä en voi vastata kyllä tai ei suoraan, vaan mä vastaan, että
Kun sä tallennat materiaalin Moodleen, ei ole tapaa siirtää sitä automaattisesti AOE:hen, mutta sä voit tuoda materiaaleja Moodlesta AOE:hen, kun sä käytät tätä julkaisulomaketta. Eli kyllä ei samaa aikaa. Eli Moodlesta, jos sä oot esimerkiksi tehnyt kurssin, niin sä voit ottaa siitä sellaisen varmuuskopion, eli MPZ-tiedoston, ja tuoda sen tiedostona tänne AOE:hen. Ne MPZ-tiedostot ei ole suoraan esikatseltavista AOE:sta, mutta muut opettajat voi ladata ne ja ottaa käyttöön ne sitten niissä omissa Moodle-ympäristöissään. Ja tämä onkin aika tällainen suosittu tapa jakaa oppimateriaaleja, erityisesti ammatillisessa koulutuksessa käytetään tätä paljon. Ja meillä on tuolla meidän blogissa siitä sitten myös tällainen niin kuin kirjoitus, jossa on näitä hyviä käytänteitä nimenomaan Moodle-materiaalien kohdalla. Mutta, eli se MPZ voisi olla yksi tiedosto, jonka tähän tallentaa, tai se voi olla esimerkiksi videotiedosto, ja kun sä tallennat videotiedoston, niin tähän tulee myös mahdollisuus laittaa sitten erikseen tekstitystiedosto, ja se tekstitystiedosto tulee olemaan VTT-muodossa, jotta se näkyy sitten suoraan sen videon osana. Ja niitä tekstitystiedostoja voi olla myös useampi kieli. No, sitten on tämä perustiedot. Eli täällä on pääasia, niin kuin suurin osa niistä pakollisista tiedoista, mitä pitää lisätä. Ensinnäkin pitää kertoa, että kuka tämän oppimateriaalin on tehnyt. Se ei ole pakko tosiaan olla se tallentaja, jos on sovittu yhdessä tekijöiden kanssa, että joku toinen sitten tallentaa. Tekijä voi olla myös organisaatio, jos on esimerkiksi sovittu, että laitetaan tekijäksi kirjoittajaryhmä. Tai vaikkapa tietty korkeakoulu. Ja henkilön kun lisää, niin hänelle voi myös laittaa organisaation. Eli laitetaan täältä nyt Lindfors Anna. Ja tämä on tämmöinen valikko, jossa tulee tosi paljon organisaatioita. Eli kannattaa tehdä silleen, että alkaa kirjoittaa sitä omaa organisaatiota ja valitsee sen sitten listasta. Sama pätee tämän asiasanojen kanssa. Tämä tulee Kansalliskirjaston tällaisesta Finto-palvelusta. Ja täällä on muistaakseni yli 30 000 sanaa. Eli kannattaa alkaa kirjoittaa sitä, että minkä sanan haluaa. Eli tähän voisi tulla esimerkiksi avoimet oppimateriaalit asiasanaksi. Ja näitä voi tosiaan laittaa useamman. Ja se onkin suositeltavaa, että lisää usean asiasanan. Se helpottaa sitä löydettävyyttä. Oppimateriaalin tyyppi on ehkä silleen poikkeuksellinen, että jos sä et laita kansikuvaa, niin tämä oppimateriaalin ensimmäiseksi valittu tyyppi määrittää sen, että minkälainen kuvake siitä oppimateriaalista on aoe.fi:stä. Eli mä voisin laittaa tämän harjoitus, niin huomaa, että se tähän muuttuu. Kun mä painan toisen, niin se ei enää muutu, koska se ottaa sen tämän ensimmäisen perusteella. Jos mä poistan tämän ensimmäisen, niin sitten se taas muuttuu täältä. Kuvauksen saa myös esimerkin, eli jos mietityttää, että mitä kannattaa kirjoittaa, niin esimerkistäkin voi katsoa sitten vähän apua. Kuvaukselle ja nimikentille voi antaa myös kieliversiot, eli jos haluaa kertoa, että tämä käy, tai jos se oppimateriaali soveltuu myös englanniksi ja ruotsiksi opiskeltaviksi, niin tänne kannattaa sitten laittaa myös se kuvaus niillä kielillä. Katsotaan vielä näitä muutamia muita, eli täällä koulutustietokohdassa pakollinen kerta korkeakoulutuksessa on pelkästään tämä koulutusaste. Eli tämä riittää minimitietona, mutta kannattaa myös laittaa tieteenala ainakin. Korkeakoulun puolella on myös mahdollisuus lisätä vapaa tekstikenttänä se, että minkälaisia tavoitteita se opettaa se oppimateriaali. Mä nyt kirjoitan tähän tällaisen yksinkertaisen asian, että näyttää, miten se toimii. Eli näitä tavoitteita voi olla myös useampi, ja jotta sä lisäät useamman tavoitteen, niin kirjoita se tavoite ja klikkaa Enter tai paina siitä Add Item, niin kuin mä äsken tein. Muilla koulutusasteilla on eri tavoin tämä pakollisuus, eli perusopetuksessa on pakko valita myös oppiaine ja tänne siihen liittyvä tavoite. Ja laaja-alaisen osaamisen tai alue tai sisältöalue siihen liittyen.
Ja kuten huomasitte, niin perusopetuksessa nämä tulee suoraan tällaisista listoista, eli tämä tieto tulee suoraan opetussuunnitelmien perusteista e-perustepalvelusta. No, sitten meillä on muutamat tiedot, jotka ei ole pakollisia, mutta jotka on hyödyllisiä joillekin oppimateriaaleille, ja ne löytyy täältä tarkemmat tiedot välilehdestä. Täältä voi laittaa sen vanheneen päivämäärän, mitä käsiteltiin aikaisemmin, mutta täällä voi myös kertoa esimerkiksi, että millä tavalla se oppimateriaali on saavutettava. Meillä on myös lisätietoa saavutettavuustiedoista tuolla saavutettavuussivuilla, jossa me hyödynnetään avoimen tieteen koordinaation tekemää tällaista opasta oppimateriaalien saavutettavuudesta. Nämä on kaikki siis tällaisia vapaaehtoisia tietoja ja on hyödyllisiä joihinkin oppimateriaaleihin, mutta ei kaikki. Tämä sen sijaan on pakollinen tieto, eli lisenssi on aina pakko määrittää, ja se kannattaa yleensä valita siinä kohtaa, kun sitä oppimateriaalia tekee, mutta tässä kohtaa voi vielä tehdä sen viimeisen checkin, että olihan tämä nyt se lisenssi, mitä tarkoitin. Ja täältä löytyy jokaisesta lisenssistä tällainen yksinkertainen summaus, ja pääsee myös suoraan siihen lisenssitekstiin käsiksi. Viimeisenä vaiheena ennen esikatselua on tämmöiset hyödynnetyt materiaalit, ja tätä kautta voi lisätä tiedon, jos se oppimateriaali pohjaa johonkin toiseen oppimateriaaliin. Tämä ei ole niin laajasti käytetty ominaisuus, mutta on hyödyllinen erityisesti, kun toivottavasti tämä avointen oppimateriaalin jatkohyödyntäminen nousee entisestään. Viimeinen vaihe on esikatselu ja tallennus. Ja kuten näkyy, niin tämä herjaa mulle nyt. Ja tämä johtuu siitä, että mä oon jättänyt täyttämättä sellaisia tietoja, jotka on pakollisia. Ja tästä linkistä mä pääsen sitten aina suoraan siihen kohtaan, mistä mä tarvitsen sen, tai minkä pitää lisätä se tieto. Ja samoin voi käyttää tätä ylänavigaatiota siihen samaan asiaan, eli että palaa aikaisemmalle välilehdelle. Muuten yleensä kun liikkuu, niin mä oon liikkunut koko ajan käyttäen tätä ylänavigaatiota, mutta kun tekee sitä varsinaista tallennusta, niin suosittelen klikkaamaan tätä sinistä painiketta täällä lopusta, jossa lukee seuraava ja täällä viimeisellä sivulla tallenna. Jos mä olisin lisännyt tiedostoja tähän, niin tällä kohdalla mä pystyisin järjestämään ne tiedostot haluamaani järjestykseen. Nykyään ne tulee automaattisesti siinä järjestyksessä, miten ne on lisätty tiedostot välilehdelle, mutta jos huomaakin, että olisi itse asiassa parempi, että tiedosto 2 olisikin ensimmäisenä esikatselussa, niin sä voit raahata sen tästä sitten siihen niin kuin listalla ensimmäiseksi, jolloin se sitten näkyy aina ensimmäisenä myös niille muille käyttäjille. Ihan lopuksi meillä on tällainen varmistus vielä, eli halutaan varmistaa, että kaikki käyttäjät on ymmärtänyt sen, että he voivat tämän julkaista ja heillä on kaikki tarvittavat oikeudet sen nimenomaisen materiaalin julkaisuun. Ja sitten kun tämä on klikattu ja kaikki pakolliset tiedot on hyväksytty, niin voi klikata tallenna. Ja mä en nyt tehnyt sitä suoraan, mutta mä näytän, millainen se sitten on se tallennettu näkymä. Eli se suoraan tulee julkaistuksi, näyttää suoraan tältä yhdellä poikkeuksella. Version pysyvä osoite ei ole tässä vielä. Eli tämä pysyvä osoite on sellainen, että se tulee ehkä minuutin päästä siitä, kun sä oot julkaissut, niin tulee tämä linkki. Mutta se ei vielä toimi ennen kuin vasta seuraavana päivänä, eli se resolvoituu sitten päivän kuluttua. Sen voi tulla siis katsoa seuraavana päivänä sitten sen uuden linkin, että se toimii normaalisti. Tätä voi alkaa suoraan jakamaan kaikille, onkin suositeltavaa jakaa omaa oppimateriaalinsa myös omissa kanavissa, kertoa ihmisille, että jakoi materiaalin ja se on nyt käytettävissä täällä. Ja jos huomaa tämän niin kun julkaisun jälkeen, että ei hitto tänne jäikin kirjoitusvirhe tai jotain muuta, niin sitten pääsee heti muokkaamaan tuolta. Tässä materiaalissa on versiohistoria, tämä on siis meidän käyttöohjeet. Ja tämä versiohistoria tulee automaattisesti luoduksi aina silloin, kun siihen oppimateriaaliin liittyviä tiedostoja muokataan. Eli siihen lisätään uusia tiedostoja tai poistetaan tiedostoja, niin silloin tulee uusi tämmöinen niin kuin versiohistoriaan tämmöinen tietoa. Ja täältä päin pääsee sitten myös
ne aikaisemmat versiot katsomaan. Eli jos on käyttänyt tätä ihan alkuperäistä oppimateriaalia tästä käyttöohjeista, niin täältä voi käydä katsoa, että mitä se nyt oikeasti olikaan. Joo. Mä tsekkaan tästä vielä tämän mun. Joo, mä oon käynyt nämä askeleet läpi, mitä mä ajattelinkin, ja mä kysyn tässä kohtaa, että Mai, haluut sä lisätä jotain, tai tuleeko sulle mieleen joku, mitä ei vielä tästä demo-osuudesta katsottu? Tämä oli varsin kattava, että niitä on aika paljon niitä kenttiä, pakollisia ja vapaaehtoisia kenttiä, että ehkä semmoinen, että sitten kun sinne asti pääsee tai sanotaanko niin päin, että kun on suunnittelee tämmöistä materiaalin julkaisua ja materiaalin tekemistä, niin ehkä kannattaa etukäteen käydä myös tutustumassa niihin, ettei se jää siihen viimeiseen hetkeen, jolloin siellä on monenmoista, ja esimerkiksi just se, että videon voi laittaa tiedostona, voi laittaa linkkeinä, että se on hirveän paljon erilaisia mahdollisuuksia. Ja sitten ehkä nostaisin vielä noi Creative Commons-lisenssit. Anna tosin mainitsikin, että niitä kannattaa tutustua hyvin alkuvaiheessa, mutta ne on niin kuin paitsi silloin, kun tekee materiaalia ja pitää valita se oma, mutta myös tosi tärkeä siinä kohtaa, kun käyttää täällä olevaa materiaalia opetuksessa, lisenssistä riippuen, niin tosiaan osa niistä voi hyvinkin vapaasti muokata omiin tarpeisiin. Ja nämä sellaisia hyviä havaintoja, että monesti oppimateriaalit niin kaipaa ehkä vähän sellaista omaa silausta, että ne sopii juuri omaan opetukseen, niin nämä CC-lisenssien, niihin tutustuminen, niin Anna, sä oot kahdesta lisenssistä sanonut, mitä eniten käytetään, niin haluatko sä nopeasti niitä briefata? Eli me suositellaan CC BY:ta ja CC BY SA:ta näille oppimateriaaleille käytettäväksi. Ne on myös ne lisenssit, joita seurataan avoimen tieteen seurannassa. Ja nämä on ne lisenssit, jotka mahdollistaa sen opetuksen tai oppimateriaalin käytön laajemmin opetuksessa. Eli ne mahdollistaa sen, että muut käyttäjät saa mukauttaa sen oppimateriaalin siihen omaan opetukseen soveltuvaksi ja että sitä voi käyttää myös kaupallisissa tilanteissa. Kaupallisissa tilanteissa ehkä tarkoittaisi tässä kohtaa muun muassa sitä, että vaikkapa tekee koulutusta jollekin yritykselle, niin se voi olla silloin kaupallista, tai jakaa sen oppimateriaalin tiedoston suoraan Facebookissa, se on kaupallista. AOS voi tosiaan valita myös minkä tahansa oppimateriaalin, ja tiedostetaan, että on paljon syitä, minkä takia käyttää myös niitä rajoituksia, eli rajoittaa sitä kaupallista käyttöä tai rajoittaa muokkauskäyttöä. Mutta me suositellaan näitä CC BY ja CC BY SA:n käyttämistä aina kun mahdollista. Samalla kun Mai puhui, niin mulle tuli myös mieleen nämä näyttökerrat ja latauskerrat täällä. Näistä tulee aina välillä kysymystä, koska varsinkin uusilla materiaaleilla ne voi näyttää aika alhaisilta ne luvut, niin, ja tämä ei ole ehkä kaikista selvintä, että mitä nämä luvut on, niin käydäänpä ne vielä läpi. Eli näyttökerta tarkoittaa niitä kertoja, jolloin oppimateriaali, eli tämä sivu, on avattu täällä aoe.fi:ssä. Eli tähän laskeutuu pelkästään aoe.fi:ssä tapahtuva oppimateriaalien käyttäminen. Ja erityisesti linkkioppimateriaalissa se tarkoittaa sitä, että se käyttö on paljon, näyttää vähäisemmältä kuin mitä se oikeasti on, koska se on jotain sellaista, että melkein puolet oppimateriaalien käytöstä tulee Finna.fi:stä, ja siihen päälle tulee vielä kirjastojen käyttö. Eli se on tosi paljon pienempi kuin mitä se niin kuin oppimateriaalin kokonaiskäyttö on tämän AOEn avointen oppimateriaalin kirjaston kautta. Sitten on nämä latauskerrat, ja nämä ottaa huomioon sen kaikki lataukset, jotka on tapahtunut AOEn kautta, eli ottaa myös huomioon lataukset, jotka on tapahtunut Finnan kautta. Mutta näitä ei tietenkään ole olemassa sitten linkeille, eli se laskee vaan sen, kun joku tiedosto on ladattu omalle koneelle. Hyvä. Samalla kun mä siirryn takaisin tuohon diaan, niin mä yritän katsoa noita kommentteja. Ensimmäinen liittyy ainakin tuohon pysyvään tallentamiseen.
Mä kysyisin Ilmarilta, että onko siihen jotain, eikö se YouTubessa jaeta se tallenne, onko siihen jotain tarkennusta? Voitaisiin varmaan myös jakaa se AOE:hen kyllä hyvin. Joo, no siis me jaetaan se meidän omalle kanavalle, mutta voidaan laittaa myös AOE, eihän se haittaa, että se on useammassa paikkaa. Joo. Sitten. Joo, eli sitten organisaatiotietoihin. Eli korkeakoulutekijöille olisiko mahdollista saada valmis listaus. Eli tällä hetkellä tosiaan on se tilanne, että toi organisaatiovalikon tiedot tulee opetushallituksen organisaatiopalvelusta, ja meillä on, se näyttää vähän epäloogiselta AOEn puolelta, koska se sieltä tulee kaikkien koulutusasteiden organisaatiotiedot, ja se hierarkia on eroava eri koulutusasteilla, niin jotta me saadaan se näkymään oikein perusopetuksen kohdalla, niin korkeakoulun kohdalla on tilanne, että siellä on esimerkiksi Helsingin yliopisto kahteen kertaan. Tämä on tiedostettu kehittämiskohde ja on meillä myös selvityksessä, että mitä me saataisiin tämä parhaalla tavalla ratkaistua niin, että se organisaatio olisi korkeakoulujen kohdalla aina se yhdenmukainen. Erityisesti haun näkökulmasta. Joo, ja orgit puoli on myös sellaista, mitä ollaan selvitetty, ja on AE-työryhmässä todettu tärkeäksi edistettäväksi aiheeksi, että saisimme orgit yhteen toimivuuden, mutta tällä hetkellä siihen ei ole niin kuin rahoitusta tai resursseja edistää orgityötä. Toivotaan, että se korjautuisi tämä tilanne. Ja sitten on liittyen tiedostomuotojen avoimuuteen. Tämä on aivan todella hyvä huomio, eli vaikka se lisenssi olisi sellainen, että se sallii avoimuuden, niin se tiedostomuoto ei aina ole sellainen, ja tämä on tosiaan niin kuin harmi. Ja me ollaan kirjoitettu myös blogikirjoitus näistä avoimista tiedostomuodosta ja suositellaan, että hyödynnetään avoimia tiedostomuotoja jakamiseen. Ja jos haluaa varmistaa sen, että on semmoinen muokattava tiedosto, että sellainen, joka varmasti näyttää just siltä, minkälaiseksi sä oot sen tarkoittanut, niin voi tehdä myös silleen, että julkaisee kaksi asiaa, eli julkaisee muokattavan tiedoston tai tiedostot, ja sitten se tavallaan esikatseluun tarkoitettu tiedosto. Ja siihen tiedoston nimeen voi sitten merkata myös tämä, että kumpi on tarkoitettu siihen esikatseluun ja kumpi siihen, tai merkata niihin muokattaviin, että se on nimenomaan muokkaukseen tarkoitettu tiedosto. Jotkut on tehnyt myös sillä, että he on julkaissut tämmöisenä chip-pakettina ne muokkaukseen tarkoitettavat tiedostot, jolloin siihen chippiin on voinut lisätä myös esimerkiksi korkearesoluutioisia kuvia, joita pystyy sitten vielä entistä paremmin muokkaamaan sitä oppimateriaalikokonaisuutta siihen omaan käyttötarkoitukseen soveltuviksi. Ja vielä semmoinen huomio tuohon niin kuin avoimiin tiedostoihin on se, että AOE.fi:ssä me käännetään kaikki tämmöiset office-tiedostomuodot esikatselua varten PDF-iksi. Eli siihen kyllä tulee sellainen teksti, että tämä on käännetty PDF-iksi, mutta kannattaa tarkistaa, että vaikka se näyttää PDF-iltä, se ei välttämättä ole PDF. Eli se voi olla, että siellä taustalla on kuitenkin se PPTX tai DocX tai Excel. Sitten vanhenemisesta, olisiko jotain esimerkkiä, että miksi haluttaisiin vanheta? Joo. No, yksi on esimerkiksi se, että on tiedossa, että on joku vaikkapa standardimuutos tai lakimuutos, joka vaikuttaa. Että esimerkiksi tuossa on nyt ollut Tarmo Toikkanen on tehnyt todella hyvän tekijänoikeudet opetuksessa -materiaalin, joka löytyy AOE:sta. Ja hän on käyttänyt vanhenemispäivämäärää siten, että hän on laittanut sen vanhenemispäivämäärän siihen hetkeen, kun se tekijänoikeuslaki muuttui. Ja kun se sitten muuttuu, niin hänelle on tullut sähköpostiviesti, niitä voi tilata AOE:sta sieltä omat tiedon kautta. Siitä hetkestä, kun se vanhenemispäivämäärä lähestyy, niin me voidaan automaattisesti lähettää sähköposti heidän määrittämään sähköpostiin, että tämä lähestyy, ja hän on sitten voinut päivittää sitä, jos
jos on niin kuin ollut mahdollista ja vaikuttanut, että se päivitys on ollut sellainen, että sitä pystyy tekemään. Meillä ei ole mitään suositusta, että kuinka usein niitä kannattaisi päivittää, niitä oppimateriaaleja. Se riippuu tosi paljon oppimateriaalista. On paljon sellaisia materiaaleja, jotka ei ole niin kuin nähtävissä, että ne vanhenee heti. Ei ole selkeää, että niissä olisi mitään vanhenemista. Mutta sitten on tietenkin sellaisia niin kuin aiheita, jossa se vanheneminen on paljon selkeämpää, ja silloin sen voi laittaa. Tai silloin kannattaa sitä hyödyntää. Toinen käyttötapa siihen vanhenemiseen on myös se, että jos sulla on sellainen oppimateriaali, joka vaikka koostuu useasta tiedostosta, ja sä haluat tehdä sitä tallennusprosessia vaiheittaisesti, niin sä voit laittaa sen vanhenemispäivämäärän samalle päivälle, kun sä tallennat sen, jolloin se oppimateriaali ei tule käytettäväksi missään kohtaan. Eli sä voit sitten siinä kohtaa rauhassa tehdä sitä julkaisua ja tuoda niitä tiedostoja, mitä siihen oppimateriaaliin kuuluu, ja sitten poistaa sen vanhenemispäivämäärän siinä kohtaa, kun sä oot valmis sen oppimateriaalin kanssa. Eli periaatteessa vanhenemispäivämäärää voi käyttää myös tällaiseen niin kuin vaiheittaiseen julkaisuun ja semmoiseen rauhassa työstämiseen. All right. Musta tuntuu, että mä oon jo vähän yli ajalla, mutta mä yritän nyt nopeasti vetää yhteen tätä puolta, mitä mä varmaan oon taas unohtanut sanoa. Eli miksi tehdä tätä? Mulla on tuossa ensimmäiseen kohtaan, miksi julkaista avoimesti, otettu tällaista Strack et al.in tutkimuksesta, jossa kartoitettiin hyötyjä avoimista oppimateriaaleista, ja siihen on myös tuosta linkki. Varoituksen sana, monet niistä hyödyistä oli kirjoitettu oppijan ja organisaation näkökulmasta, vaikka, ja mun mielestä siinä pitäisi paremmin vielä tuoda ja selkeytetysti esille ne opettajan hyödyt, koska niitähän on. Yksi on se tällainen niin kuin hyvä kiertää ajatus, eli meillä on kuitenkin, kun tekee jonkinnäköistä opetusta tai koulutusta, niin helposti tulee vastaan se tilanne, että pitää niin kuin nopealla aikataululla valmistella jonkinnäköinen oppituntikokonaisuus, ja ei ole siihen mitään valmiita pohjia. Ja siinä tilanteessa olisikin niin mahtavaa, että saisi avoimesti sitten jonkun toisen tekemän oppimateriaalin, jonka voisi sitten vaan mukauttaa siihen omaan kokonaisuuteen sopivaksi. Ja tämä ei ole vielä se tilanne kaikilla aloilla, että vaikka AOS:ssakin on tällä hetkellä yli 3000 oppimateriaaleja, ja OER on ollut kansainvälisesti agendalla yli 20 vuotta, niin silti meillä ei olla vielä ihan siinä tilanteessa, mutta me voidaan myös kirittää toisiamme siihen, että päästään siihen, eli laittaa hyvä kiertämään. Jakaa itse, jotta muutkin jakaisi, ja siinä on myös se hyvä puoli, että kun jakaa, niin se paitsi toivottavasti tuo sitä, että muutkin uskaltaa, niin se voi tuoda myös yhteistyömahdollisuuksia, verkostoitumista ja lisätä sitä omaa osaamista. Eli se jakamisprosessi on kuitenkin myös sitä niin kuin oman osaamisen kehittämistä ja osaamisen näkyvyyttä samaan aikaan. Tietenkin se lisää myös materiaalin saatavuutta, joka voi olla hyvä sen niin kuin tavallaan oman portfolion kartoittamisen kannalta, mutta hyvä erityisesti niille oppijoille. Ja ylipäätänsä se, että oppiminen lisääntyy myös muillekin kuin niille omille oppijoille. AOE:ta kannattaa hyödyntää sen takia, että tämä on yhden pysäkin laajalevikkeinen paikka sille julkaisulle. Eli AOE:n kautta ne ei hautaudu sinne Facebookin julkaisuvirtaan tai jonkun muun sosiaalisen median kanavan julkaisuvirtaan. Ne ei jää sinne omaan lipaston laatikkoon, vaan ne löytää sitten käyttöä. Ja tähän AOE nimenomaan tarjoaa niitä työkaluja, eli meillä on löydettävyyden ja hyödynnettävyyden tukea sillä kuvailulla. Ja vaikka, niin kuin Mai sanoi, niitä kenttiä on aika paljon, niin me ollaan yritetty tekemään sen sellaiseksi, että se on mahdollisimman simppeli käyttäjille, ja kokenut käyttäjä tallentaakin oppimateriaalin noin 2 minuutissa. Sitten siinä AOE:ssa on CC-lisenssit. Se on selkeä tapa kertoa muille, että miten sitä oppimateriaalia saa käyttää. Ja tietty AOE takaa pysyvän
paikan ja tunnisteen oppimateriaaleille. Ja toi vika on ainakin varmasti yhteenvetoa, eli mitä mä oon nyt sanonut tässä, eli mitä huomioida, kun julkaisee. Ensinnäkin kuvaile mieluummin liian runsaasti kuin liian niukasti, eli vaikka tuntuu hupsulta, niin kannattaa lisätä se toinenkin sana, joka kuvailee about samaa asiaa, tai niin kuin lisätä muutama lisä semmoinen tagi siihen, että mistä se oppimateriaali kertoo. Tee ihmiselle tarkoitetusta kuvailusta selkeää, eli pyri selkeään kieleen. Se on kyllä varmasti teille kaikille aika jo silleen niin kuin, takaraivosta tulevaa, mutta vaatii silti kuitenkin tällaista niin kuin, kertomista, muistuttamista. Ja sitten hyödynnä sanastoja aina, kun niitä tarjotaan, jotta se on myös sille koneelle sitten helposti löydettävää. Ja useiden tekijöiden oppimateriaaleissa, niin pitää muistaa se, että yhdessä sopii siitä julkaisusta, jakaa sitä työtaakkaa, että kuka tekee minkä vaiheen, ja sitten yleisesti oppimateriaaleissa, kun jakaa avoimesti, niin muistaa välttää turhaa henkilötietoa. Olisiko sulla vielä jotain lisättävää, Mai, tuohon yhteenveto-osioon? Ehkä mulla olisi yksi sellainen vinkki, että ne teistä, jotka teetätte teidän opiskelijoilla semmoisia töitä, joiden lopputulokseen voisi ajatella oppimateriaaleina, niin tässä olisi hirveän hieno mahdollisuus tätä avoimen oppimateriaalin kulttuuria jakaa myös opiskelijoille sillä tavalla, että opiskelijat oppisivat jo opiskeluaikana käyttämään AOE:tä ja laittamaan sinne niitä omia materiaalejaan, joita ovat opintojen aikana tehneet. Ainakin opettaja-opiskelijat tekee paljon semmoisia. Eli sitten kun siirtyvät työelämään, niin ne ovat hyvässä tallessa ja omassa hallinnassa. Ja sitten edelleen nämä hyödyt, mitä Anna tässä kuvasi. Niin tämmöinen lisävinkki vielä. Yes. Hyvä lisävinkki. No, tämä olisikin sitten loppu, että vielä jos on jotain kysyttävää, niin laittakaa chattiin, mutta tässä kohtaa mä kiitän. Ja tuossa on linkit meidän käyttöohjeisiin, ja sieltä samasta käyttöohjeesta löytyy myös se blogi, minkä mainitsin tässä muutamaan otteeseen. Mahtavaa. Ja jos tulee jälkikäteen jotain kysyttävää, niin pistäkää tuonne aoe@oph.fi-osoitteeseen, niin vastataan sieltä sitten.